Mitenkä se nyt sanoisin, mutta joudun työni puolesta, herra Vanaja, matkustamaan hyvin paljon ja otteeni lipsuu. Tarvitsen sairaalassa hieman apua. Herra arkkipiispa, voitte pyörittää maailman murheet harteilleni. Olen Atlas, joka palloa kantaa. Titaani. Tuossa tuokiossa ovat huolenne haihtuneet. Teillä on ainakin loistavat suositukset. Papereiden mukaan te tiedätte lääketieteestä lähes kaiken. Herra Arkienkeli Oulaisista. Vartaloni on ollut lääketieteen temmellyskenttänä jo vuosikymmeniä. Ja suositukset ovat maireat, koska itse ne kirjoitin. Olihan mulla kotonani kynä. Nyt siis herra Arki huolesi kaikki heitä. Alkakaapa kuuluttaa ja väkeä kokoon kutsumaan. Pidetään ensimmäinen käskynjako, tilitys ja rippi. Kristiina, mitä sanot? Eikö olekin tehokkaan tuntuinen kaveri? Herra arkkiatri, teinä minä miettisin vielä hiukan. Oletteko varma, että haluatte jättää koko klinikan tuon vähäpäisen miehen käsiin? Herra arkkitehti! Kuka on tuo rintava imettäjä ja millä oikeudella hän haastaa minut turinajaisiin? Hän on Kristiina isomunkki. Hän on vain sihteeri. Hän on siis mitätön moukka, alainen. Älkää häntä kuunnelko, please. Kutsukaa kansaa kokoon. Huomio, huomio! Seuraa kuulutus! Tämä on tiedotus. Se tulee vain kerran ja se tulee nyt. Koko henkilökunta lopettaa työnsä ja siirtyy ruokalaan. Toistan, koko henkilökunta ruokalaan. Siellä on kriisipalaveri. Siinä oli lähtenyt silikoonikumia pois ja Rauhoitutaan. Kiitos. Tiedän, että välit sairaalan johtoportaan ja vastaalla sairaalan henkilökunnan kesken ovat viime aikoina olleet ehkä hieman tulehtuneet. Tähän tautiin on kuitenkin tänä aamuna saatu parannus. Olen nimittänyt uuteen tehtävään miehen, joka istuu nyt tässä. Henkilökunta, meillä on uusi emeritus. Hänen nimensä on Jukka Emil Vanaja. Kassi pois. Herra mun aikani arvas! Mitäs valkotakkeja mun nurkissa kurkkii ja seilaa? Jaha. Se on eläinlääkäri, kun on tullut taloon. Kuinkas mä en mitään kuullut? Onkohan se pitkäänkin ollut paikalla? On se reilu mies. Toivottavasti se Marketta on keittänyt sille oikein vahvat kahveet. On se hyvä, kun se pääsi tulee. Lehmätkin on kaikki olleet niin kipeitä. No, kahvit ensin. Missä sä oot jo ollut? Me jo meinattiin aloittaa ilman sua. Hyvinhän mä kyllä kerkesin. Terve vaan. Eläinlääkäri ja seminologi Väinö Kärsäkäs. Te ootte niin reilu mies. No kuinkas täällä on jakseltu?
No mitä nyt? Lehmien kanssa on ollut. Anna nyt sen eläinlääkärin olla. Juoda nyt edes kahveet rauhassa. Kyllä te sitten kerkiätte. Mutta Riitta, hyvä onhan sinun ymmärrettävä se, että minä matkustan huomenna Rio de Janeiroon. Siellä esitellään mullistava särkylääke. Siellä on seminaareja ja luentoja. Minä hullu menin lupaamaan, että näytän siellä dioja. Ne on nyt kaikki siemenessä. Juu, kaikki on siemennetty. Hyvässä siemenessä. Hyvässä siemenessä on kaikki, joo. No. Miten on eläinlääkäri? No kuule, siellä on nyt porsailla kuuri päällä ja kanat on tarkastettu ja lampaissa ei ollutkaan mitään. Mutta kyllä mun täytyy täällä semmoilla tarkastuskäynnillä käydä ihan joka päivä. Joo, no tervetuloa. Sehän on oikein mukava asia. Hei kuule, viitikö pitää ton mun kännykkään? Mulla on kädet ihan paskassa, niin soi. Painat store siitä vaan. Joo. Halo? Niin se on nyt Syväniemi, kun soittelee. Morjes! Mitä pukki? Kuinkas pökki? Ethän sinä ollut täällä koko päivänä, kuule täällä puhaltelee nyt uudet tuulet. Niin. Tässä voidaan joutua koville vielä. Minäkin oon oikein hommissa täällä. Kyllä. Pankaas toi suuhun, niin pystytte sisälle teidät tänne kuitenkin otetaan. Niin. Eikä tässä arkea, se on palkannut tänne semmosen pyörätuoliäijän. Joo, se on keksinyt, että televisiomainoksella tää puljen muka pyörisi paremmin. Mitä? Tehdäänkö meistä joku televisiomainos vai? Sehän on helvetin kallista. Joo, kato, huomenna pitäisi jo kuvatakin jotain, niin. Varo! Ääni! Käy! Enemmän tunnetta! Kenttä! Hakekaa paikkani auringosta! Ei siunaa! Outi ryhmäjät nimeen, jolle ei tule parempaa tulkintaa! On vaan tänne samanen perusteen, joka nopeuttaa, että tietää mitä on kovattari! Enemmän tulkintaa! Tulkintaa! Se traalaa! Joo, mä oon aika loppu. Anteeksi, niin sopiiko tähän tulla? Joo, olkaa hyvä vaan. Kiitos. Ootteko te täällä ensimmäistä kertaa? No kyllä minä täällä on, mutta minä hoidettavana ensimmäistä kertaa on noin. Niin. Joo. No mikä teillä on nyt vikana? No, kuulkaa, pelkästään eilisistä tutkimuksista minulla löytyy toi sappikivet, munuaiskivet ja sylkykivet. Sekä rasvamaksa ja tuo nenän väliseenä vinoutuminen noin. Oi kauheeta. No ei se nyt niin kauheeta oo. Eivät ne tartu rouva. No hyväsi. Neiti ihmisiä ollaan. Ai te ootte neiti. Niin. Munuaisaltaan vesipöhö minulla on ja perinteisistä lastentaudeista minulla on vesirokko, tuhkarokko ja vihurirokko sekä krooninen sikotauti. Sanonko minä jo, että minulla on tuo reisi eli nivustyrä? Ai nekin on vielä. Mutta voitteko te kuulkaa kuvitella, että keskussairaalassa ne väittivät minua terveeksi mieheksi? Eihän nyt keskussairaalassa mitään tiedä. Onneksi tämän klinikan lääkärit, nämä on päteviä. Anteeksi päivä, teitä minä en tunnekaan. Minä olen Pertti Mela, eli PRDDI ja Mela niin kuin Mela. Roger Kaarela, homeopaattinen vyöhyketerapeutti ynnä astrokivi Belzebubi. Oletteko te joku spesialisti noin? Ehdottomasti. No, tulkaapa tähän noin istumaan, niin tiedättekö ne muuten, että... Päivää. Raili, Kuivanen. Ruger. Kaarela. Tiedättekö te, että minä arvostan kaikkia erikoismiehiä? Ja no siinä tapauksessa teidän on syytä osallistua ensi viikolla alkavaan Kamasutra ja Pohjoinen Noitarumposymposium. Siellä voitte itse kuulla ja nähdä, kuinka Parne-Intiaaneen pyhät hektiset kivet tanssivat vallattomasti pononnahkarummustolla ja minä Ruger Kaarela takaan, että saatte parannuksen vaivoihinne. Ettekö te voisi hoitaa minua jo nyt? Hierokaa tätä kiveä. Mutta muistakaa sitä tehdessänne olla alasti. Näin ollen saatte paremman yhteyden maailmaan.